durante su guerra se refirió a Rubens, que viene al templo de mi hijo de Canosa. Cosas con adivines y pasa con el tiempo y su cuerpo. No hay que no, no hay que Tierra de Anisa, no, último parto de la carrera, un mestre, que lo dio a la observa. Tú me tuxi, tú me vamos a poder ver un ja kesällä kampiajan seuraavasti laittaa nyt. Timo, kuinka kovalle koetukselle usean aika koitettiin hänen ihmisen, niin kuin olet usein Timoa opettanut, mutta sisäisen kerran asettavat? Kyllä ne asettavat ihmisen elimistön rasituksen. Ihmisen sisäinen kello on siis joukko hermosoluja aivoissa ja se jää aina jälkeen tämmöisissä nopeissa ulkoisissa aikataulujen muutoksissa. Sellainen kone usean aikavuudet ylittävä lentomatka on. Ongelma on siis väsymys ja unettomuus, mikä seuraa tätä aikaero lentoa. Ja siinä on väliä kumpaan suuntaan lentää. Kyllä on. Itäpäillinen tässä asiat on vaikeampia. Tulee enemmän oireita ja kestävät pidempään. Aasian lennettäessä. Länteenpäin, esimerkiksi Suomesta nyt sitten Pohjois-Amerikkaan lennettäessä, tilanne on hieman helpompi. Et jos otetaan esimerkkinä Helsingistä Los Angelesiin tapahtuva lento, länteenpäin 10 aikavuorokautta. Aikaeroa näitä oireita kestää noin 4 vuorokautta. Sitten kun tullaan takaisin Los Angelesista Helsinkiin, jälleen ne 10 aikavyöhykettä, mutta nyt se lento suuntautuu siis itäänpäin. Sisäiselle kellolle se on epäfysiologinen suunta, yrittää kirjaa tätä ulkoista aikataulua kiinni. Ja aikaerorasituksen oireet kestävät noin 5 vuorokautta. Mistä tämä ero itäänpäin johtuu? Se johtuu tästä logiikasta, jolla ihmisen sisäinen kello luontaisesti pyrkii jätättämään. Ja nyt nämä aikataulut vaativat itäänpäin tässä, että kiritään aikataulua kiinni, jotta voidaan napata siitä uudesta aikataulusta kiinni, niin sisäisen kellon pitäisi kiriä aikataulua kiinni. Ja se on epäfysiologinen suunta sisäiselle kellolle. Se tuottaa enemmän oireita, kestää kauemmin ennen kuin sisäinen kello nappaa siitä uudesta aikataulusta kiinni. Sinulla on tästä asiasta kuva näytetään. Tämä on, ei ole kovin yleisöystävällistä, mutta näytetään kyllä. Niin, tässä on siis lähtö. Kaupunki täällä, se on nyt tässä esimerkiksi Lontoo. Tässä keskellä on yöaika, jolloin ihmisen kuuluisi olla nukkumassa. Se unen tarve ja se väsymyksen tunne on suurimmillaan yöaikaan ihmisellä. Sitten Lontoosta lennetään itäänpäin. Nähdään, että tämmöinen voimakas vastustamaton väsymys tulee siellä perillä oltaessa aamun tunteina. Myös yöllä on vaikea saada unen päästä kiinni, koska tämä käyrä kuvaa ruumiin lämpöä, jota vireystila seuraa hyvin tarkasti. Kun ruumilämpö on korkealla, me ollaan virkeitä, kun se on matalalla, ollaan hyvin väsyneitä. Eli tosiaan aikaan se laskee lähelle 35 astetta. Joo, niin tässä kuvassa joo. Siinä on tuommoinen parin asteen lasku yleensä tapahtuu yön aikana ruumilämpössä. Sitten on lennetty Lontoosta Los Angelesiin länteenpäin. Ongelmana on, kun päästään perille, ollaan ilta-aikaa hyvin väsyneitä, mutta sitten aamuyöllä herätään valvomaan eikä saada unen päästä kiinni. Eli tässä tämä vastustamaton väsymys tulee vastaan itäänpäin lennettäessä siellä perillä aamun tunteina, länteenpäin lennettäessä illan tunteina. Johtuu tästä sisäisen kellon logiikasta. No, mitä tälle voi nyt sitten tehdä? Tuleeko se ensimmäisenä mieleen lääkkeen? Niin. Niillä tummillempiä yleensä kirjallisesti laidassa. No, lääkkeitä ei oikeastaan suositella, ainoastaan melatoniini voisi toimia aikaerorasituksen lievittämisessä. Siitä on näyttöä 5 mg melatoniinia ilta-aikaan, kun päästään perille, 4-5 iltaa peräkkäin, paikallista aikaa siis, noin pari tuntia ennen haluttua nukahtamista. Siitä voi olla apua, mutta nopeampi ja tehokkaampi keino on oleskella valossa, saada silmän kautta valoa tälle sisäiselle kellolle. Ja esimerkiksi matkailijan terveysoppaasta löytyy tällainen käytännöllinen taulukko, johon on nyt laitettu muutamia esimerkkejä siitä, jos Suomesta lennetään länteen tai itäänpäin, aikaerolento, milloin minä kellon lyömänä tulee oleskella valossa mahdollisimman paljon ja milloin taas ei saisi olla valossa, jotta tämä sisäinen kello saisi tämän loogisen aikamerkin ja saisi nopeammin kiinni tästä uudesta aikataulusta, jota se yrittää
yrittää noudattaa. Esimerkiksi tässä itäänpäin lennettäessä, jos Helsingistä lennetään Taimaaseen, niin kun päästään perille, niin siellä auringossa tulisi oleskella mahdollisimman paljon kello 10 ja kello 16 välisenä aikana. Mutta aurinko hiekkarannalle ei saisi mennä ihan aamutuimaan. Kello 2 ja 8 välissä olisi syytä olla sitten kuitenkin sisällä, välttää auringonpaistetta tai muuta tämmöistä voimakasta keinovaloa. Se on nyt yksi esimerkki, mutta tässä on useita näitä kohteita, joihin Suomestakin lennetään. Niin täältä löytää sen ohjeen. Pari päivää perille pääsemisen jälkeen, jos noudattaa tätä aikataulua tämän valon suhteen, niin voi jopa puolittaa tämän ajan, joka kuluu aikaeroasetuksen oireissa. Eli jos toinen kuulostaa vähän lyhyt, niin voi sanoa, että tämä on helpompi tehty kuin sanottu. Niin. Ja matkailijan terveysoppaa löytää vaikka tuosta QR-koodin päästä internetistä. Se on verkossa luettavissa. Eli valohoitoa. On valohoitoa vai keinovaloa? Ihan sama. Kunhan se keinovalo on riittävän voimakas ja tulee silmän kautta elimistä. Eikö tästä nyt väistämättä seuraa se, että kovin lyhyttä reissua ei kannata tehdä kovin kauaksi? Näin on. Siis aikaisemmin ajateltiin, että jos ollaan perillä vain vuorokausi tai 2 vuorokautta, pitäisi pysyä siinä lähtömaan aikataulussa, mutta sehän on hyvin vaikeaa käytännössä noudattaa sellaista aikataulua. Joutuu miettimään monen kertaan, että mihin menee milloinkin. Jotenka yritetään mahdollisimman nopeasti saada siitä uudesta aikataulusta kiinni. Ja siihen esimerkiksi tämä taulukko, joka sieltä matkailijan terveysoppaasta on löydettävissä, toimii hyvänä apuna. Entä muita keinoja? Sitten on kuntoliikunta. Se on toinen keino, mutta valoa paljon hitaampi keino vaikuttaa asiaan. Kuntoliikkua kannattaa sitten riittävän ajoissa ennen haluttua nukahtamista. Eli jotakin 5-6 tuntia ennen kuin haluaa, että saisi unen päästä kiinni, niin silloin voi käydä vaikkapa lenkillä tai harrastaa muuta kuntoliikuntaa. Mitäs Timo Paikalle sanot sitten tästä klassisimmista keinosta, varsinkin matkalla, että eikö se kunnon yöpyssi auttaisi? Ei voi suositella. Alkoholi aina haittaa unta, joista sitten vähän tai paljon. Parempi, että ei ainakaan aikaeron rasitusta yritä sillä lievittää. Hyvä, kiitoksia Timo Paikallinen tästä valo- ja kuntoliikuntaohjeesta. Kiitos. Ja hyvää matkaa teille kaikille.